Moi! Moikka ja kiitos taas kaikista kyssäreistä. Aivan näin. Tällä kertaa me paneudutaan aiheeseen, joka suorastaan järkyttää suomalaisia. Nimittäin mun mielestä suomalaiset on jotenkin silleen tosi niin kuin jonottava kansa. Kyllä. Et me vaan jonotetaan paikallamme hiljaa kiltisti. Mm. Harvemmin kukaan rikkoo tätä etikettiä. Mutta jos rikkoo, niin suomalaisen tavan mukaan sitten vaan katsotaan hiljaa vierestä ja kyräillään silleen vähän. Mutta onks noloa, jos etuilee jonossa? Sori. Anteeks, mulla pitää frendi tuolla paikkaan, mä menen tässä. Sori. Siis hirveä nälkä. Tää pitää mulla paikkaa. En mä pitänyt sulle mitään paikkaa. Kiit. Kiitos. Sori. Veitseekö mitään salaa tai jotain? Joo, en mäkään. No joo, ehkä mulle tuli vähän huono omatunto tosta, mutta toisaalta koulu on kuitenkin sille melkein täynnä tuttuja. Et en mä tiedä, onko se niin paha, jos sille ohittaa jonkun oman luokkalaisen. Niin, siis omien kavereiden ohittaminen on varmasti helpompaa kuin jotenkin tuntemattomien. Tai näin mä olettaisin. Sori. Anteeksi. Kiitti. Mitähän sä teet? Mulla on ihan todella kova nyt kiire. Ei käy tämmönen. Hei, anteeksi. Eihän mä voi sille mitään, että mun on pakko mennä viemään mun koira ulos. Anteeksi. Siinä on Joona, meikö sä sinne perälle tuosta? Mä voin auttaa sua näitten kanssa. Mulla on niinku kauheen kova. Kiitos, hei. Tosi kova kiire. Hei, älä. Ihan sikanoloo. Siis oli tosi ylimielistä vaan ohittaa sut tolleen. Joo, mutta mietit sitä kautta, että sä teet sitten tutkimuksen takia. Enää sun ei tarvii. Mä oon aikamoinen sankari. Mut onneksi ei tarvii enää tehdä, koska toi oli tosi kiusallista. Jep, ja kyllähän se ymmärtää, että jos on joku suurperhe, vaikka faija, hirveiden ostosten kanssa sun edessä, ja sit sulla on joku suklaapatukka, niin kyllä sit vähän ärsyttää, että sun joutuu venaan. Niin, mut ne on parhaita hetkiä, jos ne päästää sut menee niitä ennen, niin sit niitä ei tarvii venata. Jep, mut kauppa on vielä aika harmiton paikka. Mites jos olisi joku virallisempi mesta? Sori. Mä menen sua ennen. Mulla on tosi tärkeitä hommia täällä tehtävänä. Mä oon Suomen Ylellä Yleisradio töissä. Televisio kasvoi, mulla ei oo aikaa. No itse mun numero on. Ei, mut siis, no, mitäs jos mä annan sulle vaikka tämmösen? Mä oon kuitenkin Televisio kasvoi, mulla on varaa. Joo, ota sä se, niin mä menen sua ennen sitten. Terve! Joo, on noloa. Ja epäreilua. Ja törkeetä nostaa itteensä muiden yläpuolelle tuolla tavalla, että mun ei tarvisi jonottaa, vaikka kaikkia muidenkin tarvii. Niin, ei kai tähän voi lisätä oikein muuta. Jep. Laittakaa lisää kyssäreitä Summerin instadireihin ja me lähdetään nyt pois. Moikka! Me ei mennä etuilemaan. Ei niin. Mä mennä sua. Älä nyt, kun pilasit kaiken.